Joo, Pekka oli meillä, hän muistaa aina kun meillä oli kotihippoja, niin se teki nuoreen Pekkaa, kun se oli semmoinen 16-vuotias, suuren vaikutuksen, kun siellä oli aikuisia niiden teinien kanssa, mutta ne oli semmoisia aikuisia kuin Salon Jakke ja Olli Alho ja Biskit ja tämmöisiä, jotka viisasteli niiden kanssa. Ne oli lapsellisempia kuin ne koululaiset. Mites tota Jukan? Mä oon tuntenut Pekka Haavisto ihan sieltä teiniajoista alkaen ja seurannut hänen kehitystään ja hänen toimiaan ympäri maailmaa ja kotimaassa. Ja no, edelleen kehityskykyinen herra, vaikka onkin jo tuohon ikään nähden erittäin viisas mies. Mä enempää viitti puhua. Siellä nämä mielipiteen muokkaajat on niin voimakkaita, että se kuva, mikä jääkiekkopiireistä tulee, jos ajatellaan poliittisesti esimerkiksi, ne ei ole ihan niin kokoomuslainen kuin mitä saattaa luulla. Mä tiedän sen. Mutta se, että leimautuu joku muuksi siellä, niin sitä ei kauhean hyvällä katsota. Ja se vaatii tietysti nuorelta pelaajilta erityisesti, niin se vaatii melkoista rohkeutta. Joo, että siellä ei vaan sitä erilaisuutta. Ei, mutta nyt on selkeästi Pekan kohdalla tullut kyllä jo ihan tota noin julkisestikin viestiä, että tota, tämmöistä on repeämää, sanotaan siihen kauniiseen pintaan poliittisesti on tulossa. Erilaisuuden sietokyky tässä meidän hyvin monimutkaisessa maailmassa tällä hetkellä on aivan oleellista. Ja Pekka Haavisto, jos kukaan edustaa tällä hetkellä suvaitsevaisuutta, erilaisuuden sietokykyä ja nimenomaan sen, että pystytään erilaisuutta sovittelemaan, hyväksymään ja löytämään sieltä yhteisiä linjoja. Mä luulen, että Pekka Haavistolla, jota muuten minäkään en henkilökohtaisesti tunne, on jollakin lailla tyypillistä se, että hän haluaa niin kuin oikeasti tietää, millä tavalla ne ihmiset, joita hän ei tunne, ajattelevat. Jonka jälkeen sitten voidaan alkaa niin kuin miettiä sitä, että löytyisikö joku yhteinen tulokulma, voitaisiinko meidän näkemyksiämme jollakin tavalla järkevästi sovittaa yhteen. Sellaista työtä ei voi edes aloittaa, jos ei tiedä, mitä se toinen osapuoli ajattelee. Pekka Haavisto edustaa semmoista laajempaa suomalaisuuskäsitettä, joka ei niin kuin jämähdä tähän ikään kuin aika tiukkaan muuriin. Ja ne arvot ja hänen henkilönsä ennen kaikkea voisi olla sellainen, joka puhuttelee hyvin monia suomalaisia heidän asuinpaikastaan riippumatta. Se oikein korostuu Pekassa ja sen toiminnassa se suvaitsevaisuus, että kaikilla on ihmisarvo ja kaikilla on paikka tässä. Hänen elämäfilosofiassa on hyvin pinnalla tämmöinen. Johtuen siitä, että se on ollut niin varmaan, että se on semmoinen ollut ja sitten ollut niin tiukoissa paikoissa tuolla pitkin näkemässä, minkälainen tämä maailma todellisuudessa on, mistä me ei tiedä mitään, että se on nähnyt semmoisen. Kun sen sijaan Haaviston viestinä, en voi sille mitään näin minusta näyttää, on tämä, että ei tarvitse olla kaikesta hänen kanssaan samaa mieltä, jotta voi äänestää häntä. Ja tämä on sellainen, mikä niin kuin loppujen lopuksi harvoilta poliitikoilta syntyy tällainen vaikutelma. Niin. Mitä muuta on tästä mieltä tämän suvaitsevaisuuden suhteen? Onko niin kuin Haavisto tehnyt oikean irtioton ikään kuin monista vihreistä siinä mielessä? No jos ajatellaan uskonnollista kriisiä tämän hetken maailmassa, niin ei ole muuta vaihtoehtoa. Jos ajatellaan islamin ja kristinuskon välistä ristiriitaa, niin ei siinä ole mitään vaihtoehtoa olemassa, koska se on liian raaka se vastakkainasettelu. Niin, ja presidenttihän irtautuu kuitenkin puolueestaan, koska hän pitää olla koko kansan presidentti, eikä vain yhden puolueen. Niin. Tästä hyvä tehdä etukäteen jo. Niin, tästä tullaan siis. Jos ihminen voi olla onnellinen, niin humaanissa maailmassa elämä on paljon onnellisempaa kuin siellä, missä pyssy paukkuu ja ollaan kovia. Mä tiedä, onko hän kiltti. Hän ei vaan räyhää ja rähinöi. Niin, mä uskon, että se on jämerä silloin, kun paikka on.
Se johtuu siitä, että se on fiksu. Se osaa käyttäytyä tilanteen mukaan. Ehkä nyt tunnin voi päivässä näydellä jotakin roolia, mutta että ei esiintyä koko ajan sen kanssa. Niin kuin Abraham Lincoln aikoinaan sanoi, että kaikkia voi huijata jonkun aikaa ja joitakin voi huijata kaiken aikaa, mutta kaikkia ei voi huijata kaiken aikaa. Sitten mä luulen, että tässä kanssa, että jos että epäillään, että joku henkilö on liian pehmeä, niin silloin sen niin kuin tavallaan tämän pehmeyden vastakohtana pidetään jonkunlaista siis nopeaa kovuutta, kun sen sijaan sen vastakohtana tai siinä, mihin pyritään, voisi olla pikemminkin jonkinlainen niin kuin hidas sitkeys esimerkiksi. Eli on monenlaisia tapoja olla olematta liian pehmeä, kun ei vain yhdenlainen. Kun nyt valitaan Suomen tasavallan presidenttiä, joka on pääasiassa arvojohtaja, Pekka Haavisto on varmasti sopivampi. Ja hänen ulkopoliittinen kokemuksensa nimenomaan sovittelutehtävistä kriisialueilla on sellaista osaamista, joka toivottavasti ei tule Suomen presidentille tarpeeseen, mutta saattaa tulla. On niin kuin tärkeää, että on tärkeämpää, että meidän presidenttimme on tämmöinen humaani yleisosaaja kuin että hän on niin kuin kova talousmies. Jos ajatellaan esimerkiksi jossakin rauhan kriisitehtävissä, niin mä uskon, että Somalia kannattaa mennä huutamaan ja nyrkkejä heiluttelemaan, että kyllä ehkä pitää niin kuin toisella tavalla neuvotella, jos meillä tulee hengissä takaisin. Mun tutustuminen Pekkaan johtuu paljon siitä, että hyvä ystäväni Martti Ahtisaari moneen kertaan totesi mulle, että Pekka Haavistosta vielä tulee jotain ja siitä pitää tehdä juttuja. Ja hän on niin kuin hyvällä asialla ja olen viime vuosikymmenen tavannut sitten Pekkaa eri yhteyksissä YK:ssa Suomessa ja sitten tuolla Afrikassa Addis Abebassa kiinnitin huomiota siihen, kun hän liikkuu, kuinka sulavasti hän liikkuu Afrikan unionin johtajien ja edustajien keskuudessa siellä ja on tunnettu ja pidetty. Joo, olet varmaan hyvä ihminen. Pekka Haavisto on humaani rauhanrakentaja. Jos ja kun Suomi myöhemmin tänä vuonna valitaan YK:n turvallisuusneuvoston vaihtuvaksi jäseneksi, on hyvä, että Suomella on presidentti, joka tuntee kansainväliset kriisit. Jonkinlaisena Martti Ahtisaaren seuraajana hänellä on varmasti suomalaisista parhaat mahdollisuudet ratkoa myös polttavia Afrikan kriisejä, kuten juuri Afrikan sarvessa ja nimenomaan Somaliassa, paikoissa, jotka Pekka tuntee hyvin. Olet pois tästä nyt sitten. Saadaan nämä uudet ihmiset tuonne poliittisille johtopaikoille. Me ollaan nyt jo passeet. Ja meidän sinne päin työnnä meidän presidentti. Mitä sä oikein puhut? Ei kuuloo. Meidän poliittiset päättäjät ja taloudelliset päättäjät, se ikäpolvi on nyt siirtymässä pois. Ja senkin takia olisi hyvä, että nyt tulee nuori henkinen hyvä johtaja. Toisaalta mun mielestä tämä ikärasismi tässä vaalikamppailussa on mun mielestä esiintynyt tätä ikärasismia kahteen suuntaan, että on sanottu, että Lipponen on liian vanha ja että Haavisto on niin kuin nuorison presidentti. Kun tätäkin porukkaa nyt katsoo, niin ei me mikään lapsikuoro kuitenkaan olla, jotka ollaan häntä kannattamassa. Ja 53 vuotta on ihan hyvä ikä. Eikö se ole sopiva ikä presidentti? On. Vierailla parin kautta. Sitten voi lähteä rauhanvälitystehtäviin. Just. Ei mitään muuta kuin uurnille sitten vaan. Niin. Kiitoksia kaikille ja lähdetään äänestämään. Tehdään takaisin presidentti.